Crystal Agency järjestää räätälöityjä matkoja Viroon hyvällä maulla. Tarjoamme Saarenmaan idylliset maalaismaisemat viihtyisinä kylpylöineen tai paketoimme Tallinnan parhaat palat asiakkaan toiveiden mukaan. Tarjoamme aina ajankohtaista tietotaitoa kokoushotellien valintaan, viihdetarjontaan sekä vaativienkin liikematkustajien erityistarpeisiin. Kustannustehokasta Tallinnaa kannattaa harkita tilaisuuksien pitopaikkana. Events-puolemme hoitaa ryhmämatkailun niin 10 hengen kuin 200 hengen ryhmille. Järjestämme kaiken aikataulutuksesta matkoihin ja ruokailuista kokousjärjestelyihin ehdottoman ammattitaitoisesti. Ota yhteyttä! Asiointi Crystal Agencyn kanssa on sekä kustannustehokasta että helppoa.